No mä en edes tajunne, että se oli joku... Oh, fuck. Ei mitään hätää. Mä en olis allekirjoittanut sitä. Katsokaa, miten se sue liikkuu ollenkaan. 10/10 animaatiot. No se nauraa niinku minä. Totta. Too real. Se on outo, että sä et ole ikinä kommentoinut, miten mulla on kunnon hyena nauru. No joo, mut mulla on kaikilla on vähän outo nauru. Joo, se on kyllä hauskaa. Niin kuin ihmisissä aina kiva tietää, minkälaiset naurut niillä. Aha, joo, tää on tää. Hey guys! Do you have time to talk about our Lord and Savior? Jesus Christ! Tun Jehovan todistaja. Sytyttäkää ne Jehovan todistajat tulee! Oh. Se ei mennyt näin Raamatussa. Raamatussa oli paljon rankempaa kamaa. Totta. Nyt tulee hyvikset. Jotka on niin hyviksen näköisiä. Me ollaan niin hyviksiä, että sä et edes usko. Näin jännää, miten toi ruutu sulkeni tolleen. Niinku jos se olisi silmä, niin se olisi kuullut niinku olla 90 astetta käännettynä. Vaakatasossa. Niin, vaakatasossa. Se oli jännä tapa sulkea toi ruutu. No niin. Tää on eka, mitä näkee omasta hahmosta. Ja jo tässä vaiheessa sä et näe sun omaa hahmoa niin kuin melkein yhtään. Joo, ja sitten tulee ne kaikki naamiot perhana. Niin sitten se vaan pahenee. Sen takia ihmiset usein tuhlaa liikaa aikaa. No, sun pitää lukea se, että ihmiset tietää. Seek Bale Blood. On paska lukemaan. Bale Blood! Miten sä oot paska lukemaan? Mä sanoin Bale Blood. Miten sä oot paska lukemaan ja sä luovutat heti? Jaksa lukea. Ihmisellä on silmät, käyttäkää niitä. Sä yllättyisit, kun sä oikeesti itse katsot. Niin, kato, kun sä itse näet niitä asioita, mutta nyt katsojat ei näe, mitä sä näet. Ne ei niinku tiedä, mitä sä ajattelet, että sun pitää niinku jatkuvasti. Jos mä avaan tommoset, mikä toi on. Toi... Ai niin, tässä on nää ohjeet. Ai niin, sä et tiedä miten pelata. No tästä tulee kiva. Lapset imun persettä. Oh, kunnon komediaa. Usko pois, että tulee olemaan paljon. Eli toi on... Jaa. Toi ottaa tuolta, jos on jotain. Siinä on raskas isku, jonka voi lataa. Ja sitten on pikkuisku. Toi oli toi sitten. Mikä helvetti toi, mä en edes tiedä. Niinku sulla on... L2. Niin, jos sä teet niinku sen toisen käden niinku pois käytöstä. Niin, jos sä painit sitä L1 taas. Sä muutit, kato kun tässä voi muuttaa asentoa. Sä muutit sun käsien asentoa. Wow. Mitä se tekee? Kuka lyö noin, että ottaa niinku kädet niinku yhteen niinku rukoukseen ja paiskaa? Tulee varmaan enemmän painoa. Kai, mutta... Enemmän massaa siihen hyökkäykseen. No ihan sama. Tosi jännä oikeastaan. Mun kohdalla oli jatkuvasti tämmönen näkymätön lyhty. I am the chosen one. Ai sama käveli. Osas. Niin, sä osas väistää. Anna mennä! Nyt, mitä sä sanoit kommentoinnista? Au. Nyt mä kuolin. Nyt se riehuu mun päällä. Nyt alkaa nylkyttää. Alkaa nylkyttää. Ei. No. Ai silleen... teabag. No, se on koira. No joo. Fire paper. Mä en oo koskaan ennen nähnyt vielä. Fire paper. Mut mä en oo pelannut tätä niin pitkään. Koska silloin kun me pelattiin viimeksi... Ai niin, sä pelasit tätä tosiaan. Sä pistit mun pelaamaan tätä peliä ja se oli kauheata. Mä luulen, mä oon asettanut videoasetukset niin, että se tallentaa enintään tunnin. Tunti taitaa olla maksimitallennuksessa. Mm-hmm. Niin kun silloin mä mietin,
Mä käännyn tänne poispäin nytten. Mä olen kauempana mikistä ja nyt mä tulen takaisin. Niin mä mietin, mä voin just katsoa sitä kännykästä aikaa. Juu. Wow. Älä mene sinne. Mä en oo vaan painaa OK, mutta älä mene. Okei. Okay. Katso portaisiin. And abandon. Kato, nää kaikki saakeli messengerit on täällä silleen pelottavaa. Hän se on nukke. Joo, se on nukke. Mm. Aa, muuten. Mennään. Mä en tiedä. Anne. Mistä juostaan? Mennään. Anne. No okei, okay. No sä pidät siis tätä pohjassa niinku vierittää sanoen. Mennään, näkyykö? Varmaan näkyykö se tässä, niin... Jos mä saisin jonkun hyvän kuvakulman... mahdollisimman läheltä... Oh, kato! Kato sen etusormea. Se on... Mitä siitä? Ah, se liikkuu. Joo, se nyt kähtelee. Mitä vittua? Joo, toi on tommonen pikku juttu, justiinsa. Okay, siinä oli, siinä on kato kamaa. No toi on vaan. Niin, firearm. Mitä siinä näkyy? Mitä siinä sanottiin, hä? Nyt ne ei tiedä, mitä siinä sanottiin. Antaa mulle aseen. Sun pitää sanoa eka. Ja silleen, että tästä saa aseen. Niin, mut kun mä en pelaa tätä silleen... Mä en tee toi kunnolla. Joo, mut sun pitää harjoitella, eikö vaan? Niin, tää on tosi paikka! Mä en oo niinku ne muut let's playerit. Eli sä oot suuri. Oikeastaan väittäisin, että mä olisin let's player. Sä et ole. Mä oon vaan se random tyyppi, joka tulee mukaan. Niinku mä tiesin jo etukäteen, mä tulen olemaan se dominoiva kommentoija. Tai juontaja. Mä olen vaan, se on vaan luontaisesti mun roolini. Tää on cool. Kepillä vaan siellä. Heitruttelee. Näen statseja, en välitä. No ei nää kaikki aseet niinku toki jossain Dark Soulsissa se on mennyt, mutta kirjaimellisesti mikä tahansa ase tässä pelissä on, niin sillä voi vetää koko pelin läpi. Se on kätevä. Elikkä nyt, mitä options, pystyt asettamaan, niin siinä näkyy siinä se, just se niin siinä näkyy, siinä tulee kädet. Ja sitten siinä on niinku toinen ase, jos haluaa, minkä voi vaihtaa myöhemmin. Ja sitten tulee pyssy siinä. Niin. Hunter's pistol. Niin. Joo, ja sit, niin voi olla kaksi pyssyä. Joo, niin sä voit vaihdella niiden välillä. Niin ja sitten. Iso pyssy. Toi on pieni pyssy. Niin, mutta siis niinku oikean maailman mittakaavassa. Tää on Victoria, niin sä ajoissa. Toi on just niin, kyllä siistiä juttu ikinä, DING! Toisaalta on outoa niinku mekaanisesti. Tää on ihan pelialaisesti. Mekaanisesti mietin nyt, että sä niinku, heilautat sitä, että siitä tulee ruoska ja sit sä lyöt sen jotenkin paikoilleen takas. Se niinku vetää sen sisään silleen, että se menee takas tohon suoraan muotoon. Ja sitten työntää sen kokoon. Mut se ei... Se olisi hyvin vaikeeta. Katon, jos saan tätä siirrettyä vähän lähemmäs, ihan pikkasen vaan. Noin. Ootas hetkinen. Se menee... Niin. Ne menee silleen lomittain, ja sitten ne suoristuu. Niin, niin kuin sanoin, sä pamautat sen silleen. Mennään. Ding! Tästä ei päässy mihinkään. Mä tykkään, koska justiinsa nyt mulla ei oo ohjainta käsissä, niin mä tein niin kauheesti käsieleitä. Ei oo mitään. Onks näitä kaikki kattoa? Voi. Joo. No on niitä... Hän tarvii jotain juttuja. Niin, on niitä perhänään. Holy chalice. Mitä se edes tarkoittaa? Se tarkoittaa pyhää maljaa. Mä en tiedä nyt toi chalice. Malja. Niin kuin Graalin malja. Jep. Eli nyt pitää mennä tänne? Vai eikö tässä pitänyt mennä tonne sisään? Ei, sä et pääse sisään. No. Ne on silleen, mitä vittu tää jätkä, silloin vaan joku hemmetin keppi, emme tota anneta sisälle. Sun pitää ansaita se. Mä en valinnut tätä. Tai no, Valitsin, koska, no niin. Mut siis... joo, mä valitsin, mut siis hei. Niin, mä en niinku valinnut tätä, mut mä niinku valitsin tänne, mut mä en niinku valinnut tätä. Koska tää on tää sama tilanne, mikä oli siinä silloin, kun mä katoin, kun sä pelasit sitä vitun... Mikä olikaan se Infamous Second Son. Ja koko ajan mä olin silleen, tää päähenkilö on tyhmä, mä en tekis noin.
Mutta kun se peli tekee niin, sä oot se päähenkilö, mutta sä et silti voi vaan päättää, että ei kiitos. Mä olisin saman tien vaan lähtenyt sieltä koko paikasta pois. No siis aina jossain Infamous-peleissä ne pahis, niin kun tarinat on silleen aika puolivillaisesti tehty. Mm. Silleen hei, sun tyyppi vaan nyt haluaa jostain syystä murhata ihmisiä jatkuvasti. Mut se on, kun on tämmösiä pelejä, siis kun on niin kuin videopeli, niin ne pelin tekijät periaatteessa niin kuin tekee sulle, ne tekee sulle valmiin kokemuksen, jonka läpi sä niin kuin meet. Et sä et voi, niin kuin tässä tilanteessa, jos sä pelaat tätä peliä, niin sä allekirjoitat sen sopimuksen, koska muuten sä et pelaa peliä. Okei. Okay. Mä en oikein pysynyt perässä, mikä sun pointti oli. Mutta mennään nyt se puhuu, eikö tän oo hiljaa? Onko teksti? I am Yosefka. Iillä. Onks toi? Niin se on Iillä. Joo. Nyt sanon niin kuin Josef. Niin, koska se on se temppujuttu. Come on, päästä. Come on, man. Noin, sä saat sille venaa. Ok. Ja siis mä oon tarvinnut... Mä aika varma, että sä oot sanonut vielä lisää, mutta sä oot vaan silleen, että kiitti, boss! Moro! Mut siis niinku mä tiedän, verrattuna tyyliin rooli, siis silleen niinku roolipeli, niinku joku D&D tai jotain, siinä sä voit päättää aina silleen tosi... Sä oot pelannut liikaa D&D, että sulla on niinku pilaantunut tää, mä en siedä mitään hahmoa, mitä mä en ole itse tehnyt. Niin, mut se on niinku... Mä saisin ton listittyä ilman aseita. Onnittelut sulle. Se on oikeastaan yllättävän helppoa. Muista, tässä on se mekaniikka, jossa saa damagea, niin tietyn ajan sä voit saa sen takas, jos se jatkaa iskemistä. Tässä on se valinta, että mä oon joko puhua tai sit mä oon keskittyä. Aivan, mä oon joutunut tekemään sen valinnan useita kertoja. Ja siitä on vaikea, ihan helvetin vaikea vaihdella puheen ja pelaamisen välillä. Niin kun, sitten kun sä jotenkin aloitat sen puheen, niin se on helvetin vaikea laittaa pois päältä. Mut mä voin juontaa sun puolesta. Käy päälle, poika! Käy päälle, hei! Aika hyvin väistetty, mut hieman väärin ennakoitu. Nyt heltit menee... Kepillä persiisiin. Muista, että sulla on pitkän matkan aihe myös. Totta. Vähän niin kuin... Mutta nyt se taas on hyvin lähellä. Kappas. Jee. Yeah. Blood echoes. Mä unohdin. Mä pystyn työntämään. Onks toi niin iso asia? No se menee vanhaksi niinku... Sekunnissa. Sekunnissa, mutta siis silti kun mä... Se on kyllä hauskinta, että se on noin iso sitten. Ja sitä voi tehdä tolle niin, pyöritellä. Sillä ei ole yhtään niinku... Siinä ei ole kovin paljon massaa. Tietysti se näyttää painavammat. Nämä on kyllä hyvin bodanneita. Kato se rintakehä vähän se. Niin joo, totta. Kato nyt. Damn. Oikeastaan mitään vittua se... Okei, joo. Joo, sillä on niinku... Okei, sillä on vaan niin... Sillä on niinku 4-pack. Niinku sen... Mä en voi osoittaa oikein kunnolla, mutta kun sillä niinku... Kaareutuu, niinku näkyy, että sen vatsalihakseen kohdalla se niinku vetää semmosen... Niin sillä on niinku... On... Kaartuu, mä en tiedä miten muuten sanoo. Se on se, kun on ne kylkiluut. Niin. Ja sitten menee niin. Sinne sisään. My god. Nyt taas päästään niinku tähän pisteeseen, missä tulee tää vitun kohta, missä mennään taloihin. Ja sit se ei näe yhtään mitään, kun on niin vitun pimeetä. Ja kaikkien kulmien takaa tulee vihollisia. Tää ei oo vielä niinku... Tää ei oo vielä siinä, mutta tässä... Niinku... Siinä on vaihe tässä pelissä, missä on, ja mä vittu aina paskon housun. Syystä. Mä vihaan pimeetä muutenkin ja tää niinku, sitä mä mietin, miksi kaikki sanoo Dark Soulsit jotain, niinku tää Bloodborne on huomattavasti pimeämpi kuin Dark Souls. Dark Souls on myös silleen enemmän, mä se niinku on kuulemma silleen hitaampi peli. Joo, se niinku mä sanoin just, että se niinku on kirjaimellisesti, tässä on niin paljon enemmän pimeitä nurkkia, pimeitä huoneita, mitä sain Dark Souls. Jotenkin tää teema on aika niinku... Niinku siinä on... aika ei, tää teema on hyvin synkkä. Kirjallisesti tämmönen gootti niin kuin kaupunki. Mä vittu rakastan goottia. Se on siisti. Siis arkkitehtuuri ja tyyliltään niin. Se on silleen... Niin. Emo gootti. Sama juttu. Oh my god, samaistun.
Close by device. Avain? En ties. Se sanottiin, että laitteella suljettu. Ah, device near. Open gate. Mikä? Se tuli tosi paljon bassoa, kun avaa noi ruutu tärisee. Hattu. Mä en tajua, toi hattu vainoa mua. Se vaan on siinä. Missään muualla alueella tässä alueella ei oo hattua vain maassa. Aha, jo tossa. Mitä? Ja sitä ei vois koskea. Ei niin, se on niin. Se vaan on. Mä oon aika varma, niin kuin missään muualla tässä pelissä ei ole vain hattua maassa kuin tässä. Tässä on niinku joku tässä on joku lore-syy tähän. Jossain niinku löytyy joku pikku tarina jostain haudankaivajasta tai jotain, joka pudotti hattuun. Näköjään haudat on aika täynnä, koska täällä on vaan arkkuja kaikkialla. My little pony! My little pony! Kyllä se on aika pienikin, kun se... Niin kun mietit, tää kuitenkin tuli niin kuin siihen samoihin aikoihin, kun joku hieman Pleikka 4 julkaistiin, ja tää on ihan saatanan nätin näköinen. Niin kuin edes joku Dark Souls 3, mikä tuli tän jälkeen, niin kuin ei ole läheskään yhtä nätti kuin tämä. Se on tosi paljon yksityiskohtia. Täällä ei oo mitään... Mikä oli se juoksunappula? Pidät ympyrää pohjassa. Ah, ympyrää pohjassa. Aha, joo, joo. Muista, että se kuluttaa staminaa. Juu. Ja muistan siitä, koska vitun se... Kun mä muistan, että kun mä pelasin tätä silloin, niin mulle aina kävi sille, että mä yritin juosta ja sitten se... Ei kannata ikinä tappelussa. Ja nyt taas meni heltit, koska sä et iskenyt uudelleen. Nyt sä sait vähän takas, mutta et tarpeeksi enää. Muista helttisi. Mikä oli se nappula, mistä saa tota... Kolmio. Op! Lisää luota ja sait... Mitä? Käytä kolmio. Bullshit. Tai ei bullshit, mutta mä en vaan tiedä ohjaa. Joo, joo, mä tein sen takia samaa. Bullshit. Joo, joo. Mä sanoin niinku kolmio, mä oon silleen, voi ei kai se paina neljö, ei kai se paina neljö. No, sä sait kaikki takas. Nice. Päivä Turkuilta. Eeliskuva. Oon melkein yhdellä. Mä näen joo, mä näen miten nuori poika alkaa oppia. Todellakin nuori, kukaan muu ei enää tee noin. Pof. Siellä oli itemi takana. Ai, missä? Käänny ympäri, et käänny sinne nurkkaan. Vasen nurkka. Tässä nurkassa. Miten tässä voi hypätä? Vai voiko se sypätä? Mitä? Siis hetki... Se menee rikki. Jotkut asiat täällä menee rikki. Voit lyödä ja... syöksyä niihin. Mä en tiennyt, että oli ampumisnäppäin. Device. Tää on se, joka... Tämmösellä voi varmaan avaa sit noit portteja. Jep! Ascend leather. Tässä ei pysty näkee niin ylös. Ei tietenkään. Kuulostaa hyvältä. Toi on niinku just sellaista ääntä, mitä mäkin oon vetänyt. Okei. Mennään vähän. Ei. Sä oot liian hyvä tossa. Mennä, mä voin tehdä, koittaa sen tupla-äänen. Oh my god. Ei. Jesus. Oh, you must be a hunter. And not one from around here either. I'm Gilbert. Kyllä, koska se käyttää vitun keppiä. You must have had a fine time of it. Yarnham has a special way of treating guests. Well, I don't think I could stand if I wanted to, but I'm willing to help if there's anything that can be done. Who's Bando? The time is cursed. Cursed? No shit. Reasons might be you should plan a swift exit.
Nimenomaan. Tässä kaupungista pääsee kaikkeen, mutta yhtäkään kertaa täältä ei oikein löydy uloskäyntiä. Niin. Ainoa uloskäynti täältä on jotain. Vie sit jonnekin saakeli kirottuun kummituslinnaan. No, kuulostaa niin kivalta paikalta. Across the valley to the east of Yarnum lies the town of the Healing Church, known as the Cathedral Ward. And deep within Cathedral Ward is the old Grand Cathedral. Paljon katedraaleja, paljon kirkkoja. Paljon verta. Oh my god. Pysyitkö perässä? Se on niinku kirkko alueen sisällä ja Yarnumites. Joo. Niinku helsinkiläiset. Niin. The hunt is on tonight. This might be your chance. En ole ikinä polttanut! Sä voit skipata jo just. Noniin, näin. Yskis siellä ihan rauhassa. Does not open from this side. Eiks toi vetää? Ei. Fucking... Toisaalta nyt kun sanot, niin miksiköhän ei? Mikä sit? Onks ovia rakennettu niin, niitä ei voi vetää samalla tavalla kuin toiset puolet voi työntää? Se ei käy järkeä, se on... Ja toisaalta ne on kyllä aika raskaita, ehkä sitä ei ole erittäin vaikea vetää sitä. Pebble! Niin eeppistä, sait kiven. Kiitos. Mä en tiedä, onks se joku juttu. Oh. Mä oikein näin, miten sä hieman säikähdit. Chill. Mä en oo kattonut lore-juttuja, mutta se on aika mystistä, miten ne kivet näyttää silmämunilta. Oh my. Ja silmillä on aika suuri teema tässä pelissä. Mä en tiedä, miksi asia on niin hyvin tehty. Hei, sä osut siihen. Beware! Niin! Oh, perässä sait se. Jee! Yeah. Odotin vielä hidastelua. Nope. Aa, tää on tää tie, jossa on paljon vihollisia. Eli siis mä yritän nyt etsiä jotain kirkkoa. Sä vaan koitat selvitä hengissä ja päästä eteenpäin. Totta. Se on niinku... mitä on kaikkien pelien niinku sisin motivaatio jokaisella hahmolla on vaan mä en halua kuolla. Mä haluun XP:tä. Ja nähdä jotain uutta kamaa. Kyllä. Kappas fiksu poika. Kato fiksua poikaa. Oh. Oh, fiksu poika! Oi, minun kulta pieni! Mikä? Miten mä en edes tajunnut katsoa tosta läpi sitä, kun mä olin täällä. Ei niin, fiksu poika. Avasin sen. Ihan joo. Omin lihaksin. Oh. Mä voin sanoa, toi näyttää vaaralliselta. Mä en tiedä, toi on, no, tää on harjoitusta, joten kai mä olin sinne. Oh, hei. Oh shit, what up? Se on... Oh, sori, mä en nähnyt sua. Mitä kuuluu? Anteeksi epäkohteliaisuuteni. Nimeni on Tomuel. Tomuel. Olen ulkomailta. Mä oon uusi täällä. Uhuri. Niinku, the new kid. New kid on the block. Miksei kukaan tehnyt jotain spin-off-sarjista Bloodborne High School? Niin, nimenomaan. Kaikilla on niinku jotain niin karmivat kasvot tai hatut, mut sit niillä on niinku just sen peranan high school puvut päällä. Kawaii. Ja sit siinä on just joku semmonen Kasiti, nanoko torni no, hasianne. Hyvä. Se on kyllä totta. Totta. Sä silleen, mitään vittu, mä en siis tarkoittaa niinku, jos täällä on hunt, niin on aikoja, jolloin ei ole. Ei. Jännä. Se on myös hyvä juttu näistä, mitä on myöskin ensinnäkin parannusta Dark Soulsista. Ja heltit meni siinä. Vittun. Eli siis tarkoittaa, että siis jos mä lyön uudestaan, niin sit tulee heltti. Niin kun sä menetät heltti, niin siinä on se, niin on hetken se punainen juttu, niin jos sä osut niihin mitenkään, niin sit sä saat sitä takaisin. Melkein ei mennyt. Stamina. Oh!
Mä menen esimerkiksi pelkästään, että menen nurkkaan. Ground control. Helttiin, sä laittaakos melkein kaiken, minkä menetit. Kuora. Muista lyhyt ase myös. Come on! Ei! Sun on liian vertikaalinen. Oi! Yo bro! Kuten sanoin, muista aseen muutos. Joo. Mä vedän tän. Yes. Come at me. Voit myös lukittautua silleen, kun painat sitä jo tattia. Ja sit sä oikeestaan voisit nyt paremmin suhahtelee niiden iskojen ohi. Niin. Mä unohdin tehdä siihen kun vitsin, kun ne käveli tuolla. Silleen, oh we blow, we blow. Oh we blow, we blow. Jos tää ois joku editoitu, niin mä voisin ottaa ja monistaa ton mun äskeisen äänen. Et siinä on jotain just kolme yhtä aikaa. No niinku... Ah hei! Päivää teillekin, hyvä herra! Mut siis jos se olisi silleen vielä, että... Tää on niin tämmönen synkkä tämmönen kauhean niinku tilanne ja sit niinku jotain verta käkee ja sit ne vaan silleen chillistä lauleskelee jotain. Ai niin, sitä mitä mä olin aiemmin sanonut, niin lalalala. On parannus. On kiväri. Se on elossa. On parannusta jo tosiaan jostain justiinsa Dark Soulsista ja yleensäkin tällaisista peleistä. Nää on niinku olevinaan zombeja, mut ne osaa yhä puhua. Oh. Ne sanoo sanoja, ne on peloissaan, ne on aggressiivisia. Mm. Ne on vaan niinku Dark Soulsissa, kun ne on silleen. Ja toi väistö, niinku ihan vaan toi väistömekaniikka tekee tästä mulle niin paljon paremman pelin kuin Dark Souls. Dark Souls siis mihin tahansa tavalla sä väistät, mihin tahansa suuntaan, sä vierit. Niin. Tässä sä oot silleen niinku sulavammin suhahtelee. No siis ei ripelit joo ja... Mutta tää on vaan niinku justi saa... Jotenkin niinku Dark Soulsissa sä joudut väistelemään, mutta tässä niinku saa, tää on tehty väistelyä varten. Tää on tehty, että tää peli on niin anime. Mistä toi tuli? Mitä vittu? Mäkään nähny. Jaa, siinä menee heltit. Noin. Se menee nurkkaan. Paljon ruumiita alkaa kertyä. Puheen alle niistä, ketä on piti tervet ja what up? Siinä on oikein iso. Siellä on iso. Mä en tiedä kuinka pitkään me ollaan mennyt, mä en usko ainakaan tuntia. Ei kai nytten. Sitten tunne, kun noi kaikki kääntyy samaan aikaan silleen. Sä oot silleen, tää on peli, ei ne mua huomaa, mä voin tehdä mitä mä haluan. Mitä? Tuli, sattuu. Iski kaikki samaan aikaan. Ei, se oli yksi tyyppi. Se oli yksi tyyppi. Joo, se oli se tuli. Fuck. Koska sun hahmo on silleen, kun sä saat tulta niskas, yllättävää kyllä sun hahmo on silleen, ui saatana! Niin, mutta nimenomaan se ei kuolis. Se olis vaan silleen, ai. joo, ei mitään, sun liekitetään. No, niin, mutta missä se... meillä on soittu? Mä tuon sen luen aina tökkimään sua sille. No joo, ei se kivaa oo, mutta ei nyt siitä kuole samaan. Mä haluan ihan kaiken varoilta kuitenkin. Mä haluan just ihan kaiken varoilta lopettaa tämän tallennuksen tähän. Joo. Ja sitten, hei!